Yli 50 000 suomalaista toimii hevosten kanssa harrastuksensa parissa. Hevosalan ammattilaisia Suomessa on 15 000. Hevostalleja maassamme on 16 000 ja alan yrityksiä 3 000. Hevosen omistajia Suomesta löytyy 35 000. Hyvinvoivan ravihevosen taustajoukkoihin kuuluu suuri joukko oman alansa ammattilaisia ja omistautuneita harrastajia. Hevonen yhdistää, luo työpaikkoja ja antaa mahdollisuuden monipuoliseen harrastustoimintaan. Alan oppilaitoksissa opiskelee 1600 tulevaa ammattilaista, joista merkittävä osa tulee työuransa aikana hankkimaan myös kansainvälistä kokemusta. On tullut aika valita vuoden 2013 parhaat alan ammattilaiset. Vuoden 2013 hevosen hoitaja on Emma Paakkinen. Vuoden 2013 kasvattaja Kuusaan firma Oy. Vuoden 2013 hevosen omistaja Equifit Oy. Vuoden 2013 ohjastaja on Hannu Torvinen. Torvinen on myös vuoden 2013 raviurheilun komeetta. Vuoden 2013 valmentaja on Risto Airaksinen.